Okei, tervetuloa seuraamaan uutta osaa tästä Apes Exoduksesta. Jatketaan sitten eteenpäin. Tuolla ylhäällä näyttää olevan tuommoinen hämähäkki. Tai itse asiassa kolmekin. Onneksi ne eivät osaa tulla tänne. Videoa emme katso. Tämä on tuttu paikka, olen täällä ennenkin ollut. Joo. Sinne sitten mennä. All right. Tää on tää paikka, missä mä silloin näin nää tyypit. Pitäisikö tämän parantaa noin vai? Tyhjää. Kaikki pieras. Hienoa työtä. Eikö siis? Toimii. Jos te osaisitte automaattisesti tulla tänne sitten sieltä, ette näyttävästi osaa. No niin, sitten mennään. Hypätkää sinne sisälle. Ei. No niin, menihän ne kaikki sen. No niin, hyvä juttu. Mä pääsen pois täältä vihdoinkin. Jippii. Jahas, onks mä palannut taas tänne paikkaan? Ilmeisesti. Selvä sit. Tässä on joku tämmönen. News bulletin. En ymmärrä. No hyvä. Mitä sitä tapahtuu? Mielenkiintoista. Mä nyt uudestaan tätä katoa. Väännetäänkö uudestaan tästä viusta? Kääk. Okei. Okay. As clicks towards the fun with fart. Spear loo. Look what happens when you drink brew fart at your own risk. Mielenkiintoista. Mistä tää vieras? Piti mennä tänne ihan varmuudeksi. Okei. Kaikkeeni keksii. Melkoinen räjähdys. All right. Ihme pierojuttuja. Vai niin? Laitetaan täältä uusi varmuuden vuoksi. Kohta räjähtää. Räjähtänyt olisi kaikki. Olis kaikkien pitänyt räjähtää, mutta ei kai sit. Mene sinne. Vieläkään räjähtänyt kaikki. Eikö se haittaakaan? Niitä kaikkia tarvii räjäyttää. Moro. Ei saatana, ehkä oli sittenkin kannattanut räjäyttää kaikki. Ei ollut tahallinen, tai no. Tahallaan niin mä en noin tohon jätin, mutta ei nyt tarkoitus. Ei se nyt pitänyt ihan tollain mennä. Jos mä räjäytän kuitenkin ne kaikki sitten, niin säästytään edelleen miltä kuolemilta. No niin. Ja. Räjätetään kaikki vaan.
Ei jumalauta, tää pysähtyy hitaasti, tää ukkeli. Mennään saman kohdan miljoona kertaa sen takia, koska mä en malta millään tehdä vetää tätä tälle hitaasti. Nyt mä vedän tätä hitaasti sitten. Koska muuten tässä menee ikuisuus. Ja sekään ei riitä. Let's go! No niin. Nyt päästään räjäyttää noin. Tuolta. Yes. Tulkaa tänne. Siitä saitte. What the fuck? Ei ne... Mitä helvettiä? Eikö se nyt tohon räjähtänyt? Luulin sitten kun pommi... Tai no pommi... Pieru on pään yläpuolella, niin... Luulin sitten räjähtää. Tää meni ihan putkeen. Minulla on suunnitelma kyllä, mutta... Tosta voisi tietysti juosta, mutta... Kun mä en tiedä kuoleeks on siihen, jos ne on tossa niinku... Tässä yläpuolella. Enkö alapuolella. Okei, okay, ei edes kuole siihen. Hyvä. Eli toisin sanoen tosta pitää vaan sitten jotenkin päästä. Jotenkin jännästi tuolla. Kysymys kuuluu, niin miten? Miten? Tää tietysti ainoa... Yks keino on hämätä, mutta... Ei saatana! Kyllä joutuu odottaa kauan. Mä kokeilen nyt ihan raaasti vaan vetää tosta juoksemalla. Eka mä pierasen tähän tämän ja... Ei se nyt ihan mene tolleen. Ei se nyt, ei sitä nyt ihan pääse ihan tolleen juoksemallakaan. Enkä mä tässä koko tätä aikaa tässä yhdessä kohdassa. Toivottavasti en. Jos mun pitäisi tonne niinku alas saada laitettua se pieru. Ja kuiksa vedän tähän kohtaan. Se hyvään kohtaan. No menee vähän huonosti. Koittakaa sinun mennä kaikki samaan tahtiin sitten samaan suuntaan. Ei mietitä siellä mitään. Ei, et sä yksit nyt millään tajua. Ei herra jumala. Voi jumalauta. Paitsi jos menin tällä. No, olisi pitänyt heti tajuta. Kaikki sinne perälle nyt vaan. Come on, hei! Näin kovaa vaivan tuohon.
Tulkaa nyt saatana kaikki tänne. Pääseekö siitä oikeesti sillä, jos niinku yrittää? Se on mennyt putkeen taaskaan. Eikö te nyt oikeesti voi... Menkää nyt siihen lähemmäs kaikki. Kaikki sinne lähelle. Kaikki sinne lähelle. Liikkukaa nyt eteenpäin. Please. Fine. Okei. Okay. Nyt mä oon sanata. Siis mitä vittua? Mä oon yrittänyt vaikka mitä. Jo tähän kohtaan. Kun ei tästä ehdi, niin ei siitä ehdi. Hetkone. Tuntuis mieleen yks juttu. Mitä täällä oli? Ja kun mä aloinkin miettimään just äsken, että eikö tossa oli joku pierun niinku valtaanottaminen. Helvetti, mä ihan turhaan tätä vetänyt taas. No niin. Mistä sitä räjähtää? Ei toi yks kuole nyt. Kaikkeeni keksi. Mä en edes muistanut tämmöstä enää. Haluan vaan miettiä jotenkin, että ihan varmasti tässä oli joku pierun valtaanottaminen. Pierun valtaanottaminen, aika jännää. Kaikki ne oikeesti keksii, mut joo, päästiin läpi. Ei se nyt kyllä kauhean kauan mennyt, eli meni helvetin kauan, liian kauan tommoseen kohtaan. Mitäs tässä pitäisi tehdä? Ilmeisesti mennä alas. Tää meni ihan putkeen. Harmillista tässä on se, että mä en tiedä mihin pitää mennä. Sillä pierulla varmaan sä olis tapettunut kaikki, mutta mä viitsin tappaa niitä, kun en mä tiedä, onko se tarpeellista. Siinkin menee aikaa. Mä tota... Bro. Aha, täällä voi. Täällä pitää hyppiä, sori. No. Katsotaan mihin tää johtaa. Tää voi ihan helppokin. Et sä tänne pääse. Hyvä on sit. Ei. Tänne sieltä.
Älkää menkö mihinkään. Nopeasti takaa. No en mä tallenna vielä, koska mä oon tästä takaa. Voi vittu, hyppäsin miinaan, saatana. Voi kyrpää! Ois pitänyt kyllä tallentaa. Okei, siitä varmaan mitään haittaakaan. Niin! Vittu. Voi vittu! No minähän ja luovuta, minä menen vaikka miljoona kertaa tällä tyylillä. Minulla on se tyyli, millä minä menen. Moro! Älä sekko! Ei saatana, tää on aina niin hankala. No tietysti yks. Tietysti noin vois kaikki varmaan tuhota. Hei muuta, pääseekö sitä pieru tosta? Ei. Ei se pääse tosta. Jännää, ettei se pääse tosta. Mä vitsi tallentaa. Tulepas nyt. Moro. Toivottavasti se ei tuu tänne. Okei, mä aloin vähän valjeta. Mielenkiintoinen paikka. Se mä tietysti vaan tohon, mutta mä luulen, että se on paljon nopeampaa tehdä tällä. Paitsi jos kusa. Tää viimeistä ei varmaan. Tosta en hyppää, saatana. Tipun alas vielä. Olis pitänyt vaan hypätä siihen. Tai siis räjäyttää se. Jännä juttu! Hyvä on. Mulla on parempi keino. Tällä tavalla mä luultavasti saan räjäytettyä kaikki kerralla. Luultavasti meinaa. Niin, mä vähän aattelinkin. Oli shit. Olishan tosta päässä, jos olisi vaan ollut taitava. Kartta! En tiedä mitään. Toi kartuttaa ihan epäselvä. Minä jaksa kattella näitä.
Kyllä minä tiedän nuo. Täälläkin tarvitaan selvästikin pieruja. Tai niin minä luulen. Tuolla joku. Eikö tonne pääse? Pääsee. Ups. Miks tuolla on tuonne liha? No farts, no farts. Angle siis kyllä bla bla bla. Katsotaan mitäs täällä sit on. Tää on tutun näköinen paikka. Moro. Ei ne onneks näe mua. Mikä on tietysti hyvä asia. Jos ne näkis mut, niin tähän vasta kamala olisikin. Tässä nyt on selvästikin joku ongelma. Koska mä en pääse tonne. Okei. Hyvä on, sit mennään takas. Pakko se on nyt takas mennä. Aina pitää tehdä vaikeimman kautta. Katsotaan mitä täällä. Se kaataa tämä. Visit Bonaverse tämä dadadada. In blue you. Weak. Okei. Okay. En tiedä miten tonne pääsee, mutta en mä mene sinne vielä. Koska tänne pääsin nyt. Tosi lähellä nyt oli, ettei mua nähty. Mites mä nyt tästä selviä? Tää on helposti, ihan mä seuraamaan tätä. Moro! Tän mä nyt tiedä ihan helposta, mutta...
Sinne meni! Okei, tänne piti ilmeisesti ainakin mennä sitten. Tiedät, kuinka monta kaveria tapaatin, mutta... Paskakasa. No. Tää on kyllä hissi, mutta... Mut ei tonne pääse. Pääseks olemassa? Jännää. Pienimuotoinen ongelma. No ei välttämättä. Vittu kun on outoja paikkoja. Joo, tästä olisikin päässyt läpi ihan helposti. Tää on näkymättömyys varmaankin. Au. Sit mennään. Jos tää nyt näkymättömyys ees on. Sit juoksuks. Joo, olis varmaan pitänyt sit kuitenkin niinku silleen, että tälleen, että tolleen niinku... Tullaan taas täällä. Tässä on aika tommonen aikamoinen niinku... Pitää nopeesti mennä tuo. Eikä se mitkään mahdottomuus, se on aika helppohan se oli. On jos vaan niinku menee kyykky. Kai se auki sovi. Tai sähkö katos. Tehdään näin mieluummin. Huhhuh, läheltä piti. Mielenkiintoista. Kuoleekohan tuon alas? Voi ei, mä en edes halua tietää mitä tässä tapahtuu. Selvä. Okei. Tää on näitä jänniä juttuja. Vittu kun näistä muista. Okei, ei oo muistanut näitä näppäimiä. Yeah.
Otetaan uudestaan, pitääks ottaa valtaa vai ei. Tai siis pitääkö siellä tappaa jotain. Voi vittu, täällä on yksi vielä. Kokeillaan uudestaan. No niin, mennäpä sut sinne. Suoraan mun päälleni! Oliks toi nyt reilua? Ei vaan, kyllä sinne pitää oikeesti mennä tappumaan se yks, koska mä pääsen muuten siitä millään. Juurikin näin. Ilmeisesti täällä pitää vähän muutakin tehdä. Tää ei vaan pääse tästä alemmas. Eli joo, tästä nousee hissi siis. Aha, meni väärässä järjestyksessä. Sua ei tarvita. Valitettavasti. Sääli sinänsä. Bro. Bro. Tässä täällä. Hetkone. Eikö tää se mistä mä tulin silloin? Tai no... Kai. Tallennetaan tähän. Ja käydään katsomassa. Joo. Täällä ei ainakaan pitänyt ketään pelastaa. Perillä ollaan. Kohtaankin aika lopettaa sitten. Joo, tää on tuttu paikka, liiankin tuttu. Bro. No, sanotaan näin, että tänne on hyvä lopettaa. Kiitos, kun katsoitte. Video loppuu nyt valitettavasti tähän. Babä 01C02. Morjesta.